Mistä maari vastuu? Hei, miksi tässä on kameraa? No moikka vaan moi teillekin. Mut pitiks mun kuvata jotain? Ja muuten älkää kysykö mikä tää remmi on. En mäkään tiedä. Nyt mennään tortulle. Mä sitä pöntökanttä auki! Tyhmän kun mä sitä pöntökanttä auki. Niin, nyt se aukes. No niin. Nyt. Huono. Ei toimi koko roska. Tulee hyvä jööti. Nyt tuli hyvä jööti. Mitä sitä nyt sitten tekis? Nyt mä keksin. Ellin kokkikoulu, Ellin safkaa, Ellin tarttua, Ellin kokkikoulu! Woo! Tää on sairaan hauskaa. Joo, voitais aloittaa. Ellin kokkikoulu tehdään. Yes. Noin. Eli siis nyt aloitetaan. Ja nyt me tehdään semmonen torttu kakku. Kakka. Mut kuitenkin tehdään semmonen torttu. Elikin kokeillaan. Ja muuten Anni hankki tänne tällaiset. Et jos mä oon liian ärsyttävä, niin sitten voisin tulla tähän. Mut enhän mä oo ikinä ärsyttävä. Enhän. Ai hitsi. No niin, moikka vaan! Moi teille, ihanille tyteille. Ja nyt aloitetaan kokkikoulu. Ensimmäiseksi tarvitaan tämmönen. Ja sitten toivottavasti noita ei tarvi mihinkään, koska ne lenti lattialle. No niin, aloitetaan ensimmäisenä. No niin, ja sitten varastetaan Annin kasvi. Ja otetaan sitten pari lehteä tuonne mun ihanaan keitokseen. Ja niin otetaan siitä niin vähän näin. Noin. Katsokaa, miten herkulliselta sitten lisätään. Tai ei sittenkään lisätä yhtään mitään, vaan lisätään blenderiin. Hetkinen, mitä tänne voisi laittaa. Laitetaan vaikka joo, mehua sinne. Noin. Se on nyt kuvitteellisesti mehukannus. Tää tippu lattialle ja pöydälle. Eihän se haittaa mitään. Ei muakaan haittaisi, jos joku varastaisi mun blenderin ja tekisi siitä mehua. Herra jästä se! Mitä tapahtuu? No niin, nyt se loppu. Se nyt lenti lattialle. No, ei tähän mitään haittaa. Nyt te kaadetaan tätä näin tänne näin. Ihanaa herkkujuomaa. Se. No ihan sama. Se saa tyhjä. Voi vitsi. Kattokaa. Miten herkulta se näyttää. Sitten sekoitellaan. Nyt meni pöydälle. No ihan sama, ei se haittaa yhtään mitään, jos vähän meni pöydälle. Ei muakaan haittaisi, jos vähän meni pöydälle. Nyt mun keitos tippuu! Pelastakaa se! Noin. Nyt se on pelastettu. Hei, mitä noi on? No, ihan sama, lisätään ne sittenkin mun ihanaan keitokseen. Kattokaa sitä, kuinka herkulliselta se näyttää. Mitäs mieltä ootte jo tässä vaiheessa? Eihän tää vielä ole mikään valmis. Mutta kuitenkin. Tapin, silmäsiinin palaniin, tuntuu savur. Nyt mitäs nyt voitais tehdä? No niin, ja nyt lisätään tällainen hamehtunut jättimäinen muro tai tämmönen. Eli sekoitellaan sitä tällain. Noin. Nyt on vähän sekoiteltu.
Sitten otetaan taas tää tyhmä blenderi. Lisätään sinne, niin mitä tänne voisi nyt laittaa. Mä käyn hakemassa tuolta nopea yhden jutun. Tuolta, näin. Joo. Mitäs tänne voisi laittaa? Hei, nyt mä keksin. Laitetaan sinne toi tyhmä muro. Noin, blendataan se. Nyt sen voi ihan hyvin blendata tonne noin. No niin, laita se blenderin kanssa nyt kiinni. Ei kun ei. Kun pitää lisätä. Ai niin, joten pitää lisätä vielä tätä juotavaa. Niin se kivasti murentuu sinne niin. No niin, voitko nyt alkaa sekoittumaan sinne niin. Ai, hauitte pikku nakasit tässä välissä. Nyt kun se blendaa siinä niin hienosti. Se tapahtuu. Ja äläksy. No niin. Herra jesta. Mä nukuin pitkään, toi kerkis jo blendaantua. Niin, otetaan nyt tuo noin tuosta noin. Ja sitten, no, mikä se? Oho, se blendaantuukin vielä. Se ei olekaan blendaantunut vielä kunnolla. Piti laittaa tuplaohjelma päälle. No niin, sitten lisätään tää ihana velli tänne. Juu, ihana velli. Lisätään. Kaikki kerätään. Joo, ihana kissa siellä niin taustalla kakkaamassa. Joo, en voi näyttää, mut kuitenkin. Nyt on lisätty ihanaa velliä sinne niin. Katsokaa sitä ihanaa velliä. Ai, kun mä siitä heräsin 15 minuuttia sitten. Ja niin. Joo. No niin. Mitäs sitten? Laitetaan omena tonne. Vähän juotavaa sinne. Sitten blendataan se ääplejuise. Joo. Mihin sä katsot? Siellä niin. No niin. Nyt se on blendaantunut. Se on semmoista kivan väristä ja tollasta niinku omenajuisää niinku. Mut niin, mitä te haluaisitte nyt, että mä aloitan mä käyn nopea täällä. Mun äpläjuisa tippuu! Ihan tyhmä se muutenkin oli. Ihan huono. Mut mä tarviin uuden! Mistä mä saan uuden omenan? Tuolta. Mistä maadata vastuu? Apua! Tai kasvi hyökkäs mun kimppuun! Joo, ihan sama. Nyt leikit sikseen. Tai no enhän mitään leikkinyt, kun se oikeesti hyökkäs mun kimppuun. Joo. Vähän väsyttää. Ei itse, nyt meni selkä. Joo, kuitenkin. Joo. Mitäs te sitten sekoitetaan kuitenkin? Annin jollain 5,000 euron partakoneella. Tai Teemun. Noin nyt. Noin, ihan tyhmä. No niin, sitten laitetaan se uuniin. Ei onnistu! No niin, nyt se on uunissa. No niin. Mitä sitä nyt tekis? Ai hitsi. Mennään riehumaan noilla. Ja. Tai no ei sittenkään. Ei sittenkään. Tai joo, ehkä sittenkin voitais. Mä en osaa nyt päättää, että haluunks mä.
Joo, haluun. Tosi kiva kannia, voin kuvata tän. Mä oon joku tankotanssija 2.0. Se vissiin paistuu siellä aika kivasti. Oh yeah. Mitäs sitä nyt? Joo, hyvä idea. Pyöritään ekon hullut pikkupossut. Rock yeah, oh baby, rock yeah. Mä roikun pää alaspäin, mä roikun pää alaspäin. Mä roikun pää alaspäin, pää alaspäin, pää alaspäin. Mitäs ne nyt tekis? No ei, se taitaa palaa. Voi ei! Se on tulessa! No, ehkä sitä ei tarvi... Okei, joo. Ehkä se sittenkin pitää sammuttaa. Se on tulessa. Se sammu. Mut entä se ei oo sammunut? Oho, nyt tuli pieru. Joo, mut entä se ei oo sammunut, herra jestä? Teillä ois voinut käydä vaikka kuinka huonosti, mut... Niin. Mitäköhän sitä? Ai hitsi, mikä sieltä tippuu. No, en mä tiedä. Mut kuitenkin. Hei, mä roikun, tittiri. Mikä toi on? Joo, vois laittaa muuta vähän ruusunmarjoja. Koristeeksi siihen niin, ruusunmarjoja vähän koristeeksi, vähän ruusunmarjoja. Siitä niin vaan. Koristeeksi ruusunmarjoja. Käydään hakemassa toi kakku tuolta. Ai hitsin pimpulaa. No, ihan sama. No niin, nyt käydään hakemassa toi kakku kohta tuolta ulos. Noi tuntuu pahalta säästä. Ai hitsi, ruusumarjat ei hirveän kiva. Tällainen haetaan. No niin, oho, se nyt vähän räjähti. No, ihan sama. Kukaan ei huomannut mitä äsken tapahtui. No, mikä siinä nyt on ihan oikeesti? Mene nyt pois tieltä. No niin. Noin ylös aasin. Toi tyhmä vempelee. Eten ton saa tuolta ulos. Ei hyvänen aika, se on tuolla jumissa. No, kyllä mä se ehkä jotenkin saan sieltä ulos. Ottakaa vaan kohta. Onneksi mä en... Aha, nyt tää koko uuni meni rikki. Ups. Aha, se kakku nyt sitä. Tai pitää plurrata. No niin, nyt nostetaan tää. Kattokaa kuinka hieno se on. Mä ainakin ite tykkään, mut kuitenkin. Joo, kattokaa sitä. Se on niin upea. En oo koskaan ennen nähnyt noin upeata kakkua, mut kuitenkin. Se on kuitenkin mun tekemä. Niin, ripotellaan tohon kohta vähän lisää. Juu, siivotaan pikkasen täällä. Pikkasen vaan nykii tää kamera, mutta ei se mitään haittaa. No niin, kattokaas. Kattokassinen. Kattokaa, kun mä laitan näitä koristeita tähän näin. Oh yeah. Nyt mä astuin ton päälle. Hups. No, ei se mitään haittaa. Pikkasen vaan eli jalkahikeä. Joo. Juu. No, siinä on tommonen kiva torttuki. Joo, vois maistaa sitten joskus 1000 vuoden päästä. No, joo, kuitenkin. Hops, nyt tuli pikkupieru. Näin, se varmaan haittaa. Joo. Mun kypärässä on sitä, hyi. Yäk, häkkiä pois. Hyi. Joo, mut
Kattokaa kuinka kaunis se on, katsokaa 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 kuinka kaunis se on. Se on niin kaunis. Voitte ottaa screenshotteja, jos haluatte. Ottakaa screenshotteja, se on niin hienoa. Ottakaa 5 screenshottia, kun mä asut vieressä. Jos teillä löytyy niitä screenshotteja, niin lähettäkää mulle WhatsAppissa, jos teillä on mun WhatsAppia. Mun WhatsAppin nimi on Töpö. Yeah. No niin, piilotetaan se tänne sängyn alle. Se ei mahdu. Piilotetaan se mun leirikämpä sängyn alle. Voi sitä niin napostella sitten leirillä, koska paljastuksia. Mä en sais ehkä kertoa tätä, mutta on tulossa sellainen kesäsarja ensi viikon tai tämän viikon maanantaina ja se kestää ehkä joku 5 päivää tai viikon, niin tämän viikon maanantaina alkaa yksi leiri. Yksi heppäleiri. Niin tulkaa katsomaan sitä. Mutta juu, vietetään. Niin joo. Moikka! Tiidi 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 tiidi.